Onpa kivaa! Ihanaa! Hei, minä olen Anna. Olemme Emman kanssa aikeissa mennä kylpyyn. Minä menen kylpyyn! Hei Emma! Sinä tulet myös kylpemään! Onpa kivaa! Joo, merenneito! Sinun kanssasi yhdessä! Joo, uimaan! Haluan uimaan! Hyvä, mennään uimaan. Tule! Minä luulen, että tämä amme saattaa olla liian iso Emmalle. Luuletko sinäkin? Emma ei vielä osaa uida. Tässä ammeessa voi olla vaarallista hänelle. Joo, haluan pienemmän ammeen. Olet oikeassa, Anna. Niin, merenneito. Katso, Emma. Mennään kylpemään tuohon ammeeseen. Vau, miten kaunis kylpyamme, eikö olekin? Ennen kylpyä riisutaan kylpytakki, eikä vain? Onpa Emmalla kaunis, kirkkaan värinen uimapuku. Unohdin, että ennen kuin Emma voi mennä kylpyyn, meidän täytyy mitata lämpötila. Kokeillaan veden lämpötilaa. Vesi on liian kylmää Emmalle. Lisätään kuumaa vettä. Sillä välin kun amme täyttyy vedellä, katsotaan mitä täältä löytyy. Katso miten hienoja leluja. Emma! Elefantti ja Antta, hyvää päivää! Kiva tutustua! Mennään yhdessä kylpyyn! Vesi on varmasti jo tarpeeksi lämmintä. Kokeillaan. Täydellistä! Vesi on nyt sopivan lämpöistä. Suljetaan hana. No nyt olemme vihdoin ja viimein valmiita menemään veteen. Hyvä Emma. Emma, tässä on sinulle pikku ankka. Ankka! Ja tässä on elefantti. Elefantti! Ja sammakko. Ihanaa! Minulla on paljon värikkäitä ystäviä! Kala! Anna, katso miten kaunis kultainen suihku minulla on! Hienoa merenneito, onpa sinulla kaunis suihku. Mutta minullakin on jotakin erikoista. Niinkö? Kerro lisää! Katso mitä minulla on. Tadaa! Tule pikku elefantti. Ai! Elefanttisuihku! Hyvä Emma, se on suihku. Nyt on sinun vuorosi, Emma. Ole hyvä. Suihku Antalle, suihku Tähdelle, suihku Sammakolle, elefantille, Antalle ja Tähtiselle. Nyt tekin saatte peseytyä.
elefantti Suihku. Tulemme kohta leikkimään sillä sinunkin kanssasi, merenneito. Oi, minä odotan teitä täällä. Nyt olemme kylpeneet tarpeeksi. Tule, Emma. Ja nyt kuivatetaan sinut. Hyvä. Hyvä, Emma. Emman on nyt aika syödä. Tässä on hänelle maitoa. Hyvää ruokahalua. Hyvä, Emma. Seuraavaksi menee tutti suuhun. Otan elefanttisuihkun mukaani. Nyt mennään leikkimään merenneidon kanssa. Merenneito, tulimme leikkimään kanssasi. Vihdoin ja viimein, tervetuloa! Ja tässä on se hieno elefantti, jonka lupasin näyttää sinulle. Sinähän pidät tästä, merenneito. Ole hyvä, koita sinäkin. Ja suihkua palloille. Merenneito pitää suihkusta. Olipa kivaa leikkiä teidän kanssa. Kylvetätkö sinäkin lelujasi? Ja tykkäätkö kylpemisestä? Tykkääthän videosta, seuraathan kanavaani ja katso vaikka heti mitä teemme seuraavassa videossa. Hei hei!